Niin, mitäpä luulette yliopistossa ja yliopiston käännöt? What do you think who are in university and have gone with university and had a degree? Että with those instructions, noilla ohjeilla. Because I don't have any others. Että kun minulla ei ole muuta. Do I survive? Että selviänkö? And I have creators here. Ja minulla on luojia täällä. Who made this planet? Jotka teki tämän planeetan. This solar system, tämän aurinkokunnan. This galaxy, tämän galaxin. And you doctors don't give me human value that you would help me. Että jää kun te lääkärit, ette anna minulle edes ihmisarvoa, että hoitasitte minua.